mulla on itselläkin vähän taistelulajin taustaa. Mä oon siis mä oon karaten vihreä vyö. Ja mulla on jopa Suomen mestaruus raskaassa sarjassa hopeaa. Oh, no. 20 vuotta sitten. Minä olin teini, se oli teinien raskaassa sarjassa, hyvin pienen seuran kisoissa Suomen mestaruus. Eli toisin sanoen, voittaakseni sen hopeamitalin, mun täytyy käydä 3 ottelua. Ensimmäinen näistä otteluista oli ylipäätään ensimmäinen karaten virallinen kisaottelu, minkä mä koskaan kävin. Ja mulle tuli tosi yllätyksenä, että ne lyö tosi kovaa. Ja mä olin niin järkyttynyt siitä, että se löi niin kuin kovaa. Et tuomarit näki mun ilmeen ja mä olin vaan sanonut, että se löi oikeesti. Mulle tässä kohtaa paljastui, että niissä karatekisoissa voi lyödä liian kovaa. Ja siinä oli vaan sellainen, että sinut diskataan sitä selvästi löyt liian kovaa tuota itkevää poikaa tuossa. Ja sit mä pääsin jatkoon. Seuraavan ottelun mä voitin ihan oikeasti. Mä voitin sen ihan niin kuin omalla taidollani, koska koko se 2 vuotta, minkä mä harrastin karatea, mä olin oppinut vain ja ainoastaan 1 potkun kunnolla, sillä lailla, semmoinen, millä pystyy tekemään jotain. Ja se oli semmoinen potku, joka lähtee tästä eteenpäin, ja se toinen, kun rupeaa torjumaan jonnekin tuonne alaspäin, niin sitten huii, kiertää tuonne ylös yllättäen. Ja myöhemmin mulle paljastui, että se on semmoinen potku, mitä ei saa ikinä tehdä, koska siis sillä lailla, niin se lähtee tuolta tuolla ihan terveesti, mutta kun se on tuolla, niin mun jotenkin koko jalka on roikkuu vaan niin kuin, no, niin kuin muutaman jänteen varassa ja mun polvilumpi on sellainen ja se, että mä en rikkonut sillä potkulla koskaan itseäni, on ihan vaan yllätys. Mutta se onnistui ja se tuli sille toiselle täysin yllätyksenä, koska sen ei pitäisi tulla semmoisesta kunnasta sen jalan. Hyvä, mä voitin. Ja sitten mä pääsin kultaotteluun ja mun vastaan oli mun itseni kokoinen, paljon mua kokeneempi ottelija. Ja sitten mulle paljastui, että kun kerran kisoissa mun vastustaja on diskattu sen takia, että mua lyödään liian kovaa, niin sen jälkeen mua ei enää voi lyödä liian kovaa. Ja sitten se löi mua tosi kovaa. Ja sitten mä sain hopean mitalle. Ja mä olin tosi tyytyväinen siihen, koska se oli isoin saavutus, selvästi suurin saavutus niin karaten saralla. Ja 2 kuukautta sen jälkeen mun sensei tuli treenien alussa mun luokse ja oli sellainen, että Juuso, nyt on semmoinen tilanne, että joko sä leikkaat hiukset lyhyemmäksi tai sä lähdet pois tästä seurasta. Ja sitten mä lähdin pois sinne. En mä ollut kauhean sitoutunut mun tukkaan vieläkään. Tämä on niin sellainen laiskan ihmisen ratkaisu, koska sitä vaan tulee tuolta. Ei mun ei tarvitse tehdä sille yhtään mitään. Mutta niin kuin, mulla on iso tommonen auktoriteettireaktio. Tai semmonen, niin kuin, että heti jos joku auktoriteetti rupeaa määräilemään mua, mun ensimmäinen reaktio olisi yleensä tehdä täysin päinvastoin. Mikä ei ole sillain niin kuin semmoinen, tai niin kuin, siinä on jotain siistiä sillain, koska se on vaan repe. Mutta samanaikaisesti se on niin kakara reaktio kuin voi olla. Totta kai, koska se on ihan vaan päinvastainen. Niin kuin, ei se ole mitenkään loogisesti ajateltu asia. Se, että mun vanhemmat on tasaisesti mulle sillä, että Juuso, sun pitäisi syödä vähän paremmin ja liikkua vähän enemmän. Niin mä olen sellainen, fuck you, suklaata.